Vaikeat aineet ja opettajat ei ole kovin mukavia. Kaikki koulupäivät on niin pitkiä ja semmoista samanlaista tankkausta koko päivä. Se hyvä puoli, että kaverita tapaa täällä ja sitten ruokakin on kohtalainen, mutta koulupäivät on turhan pitkiä ja alkaa liian aikaisin. Ilmainen ruoka vai? Kaikki aineetkin on niin vaikeita ja turhaa. Yhdistääkin. Erityisesti oppii uusia asioita. Ei täällä ole paljon mitään ruoka semmoista kohtalaista. Päivisin kuluu aika vähän paremmin. Olen kaveri, mutta opettajat täällä on kyllä aika kiukkuisia, ettei ne oikein tunnu tykkäävän työstä. Tosi tämmönen paikka. Tässä lakkautta tämmöstä. No, pitkät päivät. Mahdoton vaikeita tunteja.
tässä koulussa on huono nuo opettajat ja varsinkin nuo lukuaineet on niin vaikeita. Ne on niin vaikeita, aika ei täällä muuta sitä. Opettajat. Täällä on ihan huonoja opettajia. Opettajat on niin vastenmielisiä. Tietenkin opettajista kaikista tässä koulussa. Yläasteen äidinkielen luokassa ja opettajan on tällä hetkellä Anna-Maja Vihervalli. Paloiko uunissa tuli? Marja Vass. Ei näin toki, korkea autos. Eihän sitä vielä alustavassa tuota tehdä, koska seuraavana päivänä leipi paistaa. Täytyy näin kaikkina ensin. No, kello on vielä.